No niin, matkalla 550 Bountyin. Sotasuunnitelma on hierattu. Pyrin menemään mahdollisimman vähän maksamalla pottiin sisään. Eli 3 bettaamalla ja avaamalla tullaan. Lyödään konttari 90% kerroista. Jos tulee check call, lyödään vielä turnii 70% kerroista. Ja riveri, katsotaan sitten munaskuus tuntuvan fiiliksen pohjalta, että kuinka usein lyödään vielä riveri. On aika turbohko, 20 minuuttia tänään levelit, huomenna 30 minuuttia. Eli saa nähdä paljon siinä on pelattavaa, mutta nyt ollaan aggressiivisia. Otetaan aloitteet itselle. Loppuu tää mikkihiireily. Tauon jälkeen mä hakkaan itteni poskille. Mä oon valmis pelaamaan. Mä en oo mikkihiiri. Mä tein vielä muutaman punnerruksen ennen mun lähtöä. Ja mun on niinku kroppakin pienessä pampissa. Mä näen S6 suitin. Mä reissaan 300. Sit tulee, eikö hetkinen. Mä maksan 300. Ihanko oikeesti? Kelataas taaksepäin. Joo, kaiken ton uhon jälkeen, niin kyllä. Minä tulin open limppaamalla pottiin S6 suitilla. SP täydentää, PB lyö 8x, minä maksan, SP kippaa. Mennään heads-upina flopille. Floppaan värinveto nappi. Just kerkeen pienen hetken miettiä, että miten saadaan merkit keskelle, kun big blindi päättää survo allin. No mä ajattelin, herran jumala sen, tää maksetaan äkkiä. Ja olinkin aika superhyvissä. Vastustaja avaa maksimiturniin, mutta onneksi hän missaa riverin. Niin sitten ei ole mitään väliä, osuks mä itse. Ja siis tää S4-mies saattoi olla syy, miksi mä limppasin. Hän oli vähän hupsuttelu tuulella. Sitten on sama mies kuin äsken. Hän on jätkä 7 tällä kertaa. Mä limppaan 10 parin. Pyrin menemään mahdollisimman vähän maksamalla pottiin sisään. Tulee 1000 maksu. Jätkä 7 päättää mennä sisälle. No minä menen sisälle. Ollaan hyvissä. Näyttää hyvältä flopilla. Turnilla. Ja riveri osui setti. Ai saakeli, sehän ei ollutkaan mulle hyvä. Voi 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 voi. Swingikästä bountia. Sitten mulla on kongit utkissa. En sentään limppaa tätä kättä. Uskallan reissata, koska premium. Ja sen varmaan Sebastian Vaalikin oli noterannut. Hän lyö 3 betin. Johon meikäläinen rohkeasti uskaltaa löydä 4 betin. 8500. No Sepa ottaa pitkän tuijottelun ja hän on kuulemma tunnettu sieluriideistään ja hän kippaa. Voin kertoa, että se sattui mun sieluun, kun hän open folded rouvat. Seuraava hanskaa. Mulla on UTG:ssä 5 pari. Tässä vaiheessa mä itse asiassa tiedän, että alakerrassa on aika hyvät omakäteiset pyörimässä. Niin mulla on vähän sellainen olo, että nyt niinku ulos tai tulos. Ja tää on tää jätkä 7 ja S4 suittimies, kuka 3 bettaa, niin minä syönään hivakat keskeen vähän ajatukselle, että hänen kanssaan voidaan arpoa, kumpi saa merkit. Ja hänhän ottikin 4/3 maksuja ja olin todella taitava. Niin nyt muokin sitten hyvällä ja nyt voidaan pelata tätä turnausta sitten ihan, ettei tarvitse miettiä käteispelejä enempää. No lopulta, kun meikäläiselle sitten tuli ne merkit, mitkä siinä seiras ees taas, niin sitten seuraavaksi tulee blindisotaa, mulla on 9 pari, vastustaa lässä jätkä. Kunnon kuulariosastoa. Minä reis avaan, hän tuo jo kaiket kylkeen maksan, flipautellaan ja turnaan setin, niin olin taitavampi tässä kolikon heitossa ja kaveri kassalle. Mysteri Bounty, just loppu leitrekki aika. Ite on ekalla ammuksella liikkeellä. Niin kuin käsistä näitte, niin pöydässä oli yksi veturi, kuka halusi päästä merkeistä eroon. Ja sen kanssa sitten pääsin pari kertaa aika hyvissä, niin sitten jonkun hävisin, jonkun voitin ja nyt seuraavaksi kun jatketaan, niin taso on 600-1200. Meikäläiseltä löytyy 90 kiloa. Eli ihan hyvä pino. Ja nyt tänään pelataan vissiin vielä 5 tasoa vai 4 tasoa. En ole ihan varma, ei hirveän pitkää. Ja sit huomenna tulee ne bountit peliin. Eli nyt vaan pitäisi istua merkkien päällä eikä ottaa liikaa gamblingia. Ja sitten bountit kun tulee peliin, niin silloin pitää itsellä olla coverit kaikki, että pääsee sitten bounteen metsästämään. Se on niinku strategia tälle päivää. Nyt istutaan merkkien päällä siis. Ei mitään, nyt pitää palata takas pöytään ja jatkuu kohta peli.
tauolta, kun palataan ensimmäisiä hanskoja. Sebu Vaali taas avaa. Tulee kipattuna mulle. Mua ei jätkä täspeessä. Minä kolme bettaan 3x. Mennään heads-upina flopille. On 3 ruudun boardi, 9 korkea. Niin tää oli vähän spotti, missä mun ei olisi varmaan pitänyt konttaria lyödä. No mä nyt kuitenkin lyön 7. Sebu puskee kaiket. No tää on aika selkeä, että hänellä on niinku AK ruutu S:llä tyyliin. No ehkä setti joskus. Mutta jotain sen tyylistä näkisin itse. Ei auta kuin kipata. Ja sit konehuone pääsee murisemaan, kun mulla on SP:ssä naulat. Timon poika PB:ssä. Tulee kipattuna mulle. No ei muuta kuin meikäläinen lyö karvaalle 3x. Timon poika, no tietysti on kuuleri, kun hänellä on pari. Shovee merkit keskelle, helppo maksu ja taas olin taitava. Ei muuta kuin merkkejä meikäläiselle. Se on Mystery Bountyn ensimmäinen päivä taputeltu. 47 pelaajaa 120 meni jatkoon. Minä olen yksi heistä. Ja peliä kun jatketaan, niin mulla on noin 38 BP:tä käsittääkseni pinossa merkkejä, eli ihan ok tilanne. Tauon jälkeen harmittavia tilanteita oli se, kun pääsin rouva kympillä maksamaan rouvakasisuittarin puskun hyvissä sisään. No en pärjännyt siinä kilpailussa, mutta iso merkitys omaa stäkkiä, onko mulla 50 BP:tä vähän reilu vai toi 38-39. Nyt varsinkin, kun heti aamusta tulee noin bounty-kirjekuoret mukaan, niin silleen harmittaa, mutta se kuuluu turnauspokeriin ja sille ei voi mitään. Kello on 3 yöllä ja turnaus jatkuu 9 tunnin päästä ja tässä nyt menee vielä joku tovi ennen kuin saa unen päästä kiinni, niin rankkaa on tää turnauspokerielämä. Ja sit jengi vei vaan vielä käteispelejä tässä ohessa, niin aikamoisia teräsmiehiä ja naisia on kyllä nämä ihmiset, jotka kykenee veistämään molempia pelejä. Ei muuta kuin tutut sanat tähän. Jos tykkäät kontentista, paina tykkää, pistä kanava seurantaa. Ei muuta kuin huomiseen, öitä.